Tango kuningasajan vuosimallia 2010 Marko Maunuksela. Sinä vedit äsken tiedotustilaisuuden liittyen vuoden 2017 mä tango markkinoihin. Ihan ekana kysymyksenä, mitkä on sun omat fiiliksetä tämän vuoden tulevista tangomarkkinoista? Ihan hyvät fiilikset, että nyt on tulossa taas paljon, niin kuin, pysytään laulukilpailun osalta tavallaan tutussa ja turvallisessa kaavassa, mutta sitten on tulossa myöskin paljon uutta. Että mun mielestä ihan hauskaa, että nyt saadaan niin kuin orkesterikilpailu mukaan ja sitten saadaan tietenkin se oma juttu, mistä mä oon itse tosi innoissa, niin on tämä musiikki-iloittelujuttu, tämä Suomen onni, joka nyt sitten saa ensi-iltansa tangomarkkinoilla ja siihen satsataan tosi paljon ja mä oon itse siinä isossa osassa, niin se on tietysti itselle semmoinen tärkeä paikka. Selkeästi tangomarkkinoillakin kehittyy vuosi vuodelta ja tuodaan mukaan paljon tämmöistä niin kuin muutakin oheisohjelmistoa tähän perinteisten tango-laulukilpailujen lisäksi. Joo, se pitää paikkaansa ja mun mielestä se vaan kertoo siitä, että ollaan niin kuin ajan hermoilla ja se on niin kuin festivaalina tosi iso tapahtuma. Että monta kertaa saattaa olla, että TV-katsojat, jotka näkee sen laulukilpailun, niin eihän välttämättä ne edes tiedä, tai radion kuuntelijat, niin ne ei edes tiedä, että miten valtava tapahtuma se on niin kuin paikan päällä ja mitä kaikkia oheistapahtumia siellä tapahtuu. Et niin kuin tänään kuultiin, että siellä on tanssikilpailua, siellä on orkesterikilpailua, laulukilpailua, siellä on tällä hetkellä kiinnitettynä yli 30 tangokuninkaallista esiintyjiksi, siellä on yhteensä esiintyjä yli 300 ja sitten siellä on kaikki nämä oheistapahtumat, niin kuin nyt mainitsin tuon äsken tuon musiikki-iloittelu, tuon teatterishown, niin sellaisia, mitkä ei sitten suoranaisesti tule semmoisen pelkän televisiokatsojan niin kuin tietoisuuteen ollenkaan. Et mun mielestä se on niin kuin tosi laaja ja mahtava tapahtuma. Kyllä, eli ehdottomasti kannattaa myös paikan päällekin tulla, ettei aina jäädä ainoastaan sinne kotisohvalle katsomaan TVn kautta. Ihmiset sanoo aina, kun ne tulee tangomarkkinoille, niin oikeastaan melkein järjestään kaikki, jolta kysyy, jotka on ensimmäistä kertaa tai 20 kertaa siellä peräkkäin, niin kuin kysyy, että mikä fiilis, niin ihmiset sanoo aina, että täällä on vallattoman hyvä tunnelma. Ja se on mun mielestä se, mikä siellä niin kuin välittyy. Ihmiset viihtyy siellä tosi pitkään, koska siellä tulee tietenkin niin kuin artistit tutuksi. Siellä vaihdetaan kommentteja paljon, siellä tapaat paljon tuttuja niin kuin maakunnasta, koko Suomen alueelta. Kuitenkin 100 000 ihmiset käy siellä alueella niin kuin sen viikon aikana. Niin mun mielestä ne on niinku semmoisia asioita, se tunnelma on siellä ihan käsin kosketeltava ja tapahtuu monessa paikassa, että sä voit sun välillä niinku pitää valita, kun on monta asiaa päällekkäin, että sun pitää arpoa tai päättää, että mikä on mulle näistä tärkein, että meikö mä katulavalle kattoon sitä vai tanssipaviljonkin kattoon sitä vai kenties sinne uuteen kruunuravintolaan kattomaan sitä esiintyjää ja samaan aikaan saattaa pyöriä vielä joku finaali areenalla tai tanssitalolla tapahtuu tanssikisaa, niin pitää tehdä valintoja. Ja tänä vuonna tangomarkkinoille, jos haluaa lähteä tutustumaan vaikka ensikertalaisena, ne on vielä entistä matalampi kynnys, nimittäin teillä on mukana tangomarkkinoilla myös tämmöisiä ilmaistapahtumia. Joo, ja sehän on valtava iso satsaus ja kädenojennus nimenomaan niin kuin tangomarkkinoiden puolelta nyt yleisölle, että joka päivätapahtumaan pääset kello 12-16, pääset ilmaiseksi sisälle ja siellä siis oikeasti tapahtuu siinä aikana jo paljon. Muun muassa tämä orkesterikilpailu järjestetään niiden päivätapahtumien aikana. Ja lisäksi, että jos vaan niin kuin kengät kestää ja fyysinen kunto kestää, niin sä voit jäädä sinne. Et jos sä meet paikalle vaikka kello 13 tai vaikka kello 15 ja sä haluat nähdä kello 18 olevan esiintyjän. Sen kun jäät sinne, että silloin kun se katu on ilmainen, niin sä saat mennä sinne ja sieltä ei ajeta ketään pois, vaan sä saat olla siellä vaikka yöhön asti. Mutta sitten tietenkin, jos tuut sieltä pois kello 6 illalla tai 18 ja tuut sitten illalla 10 takaisin, niin sit sun pitää ostaa lippu. Mutta jos pysyt siellä tango-alueella, siellä katualueella, niin sen kun sä oot vaikka joka päivä niin kuin aamusta iltaan, ei maksa mitään. Okei, hurjimmat tangoilijat voi vähän turnauskestävyyttä testata myös tänä vuonna. Ihan varmasti voi, ja uskon, että näitä siellä myöskin on. Totta kai, kyllä mä ymmärrän sen, että se perustuu tietenkin siihen, että jos sä oot siellä 12 tuntia, niin oletetaan, että kyllä sen siellä varmaan sit yhden ruoan syöt ja ehkä yhden kaksi juomaakin juot. Tavallaan sä tuot sen, niin kuin, sit sen pienen rahan sitten myöskin sinne alueelle. Mutta mun mielestä on tosi hieno ele, että Ei ainakaan, nyt ei ainakaan voi valittaa, että olisikaan liian kalliin lipuhinnat. Ei todellakaan. Marko Maunuksella tuossa jo puhuikin esimerkiksi tangomarkkinoiden tunnelmasta, että se on aivan ainutkertainen. Tangomarkkinat, se on Suomen yksi epäilemättä suosituimpia tapahtumia. Mihin se suosio oikein perustuu? Totta kai tunnelma on hyvä, mutta mihin muu?
No siis perinteethän on tosi pitkät ja kautta aikojen niin kuin tangomarkkinoiden kautta on ponnahtanut niin kuin esiintyjiä vuosi vuoden jälkeen niin esille ja kuitenkin niin kuin ajatellaan nyt pelkästään ihan laulukilpailua, niin laulukilpailun voittajat aloittaa oikeastaan ihan täyspäiväisen niin kuin keikkailutyön sitten heti sitten kisojen jälkeen, että aika harvoja tämän niin kuin genren kilpailuja oikeastaan ei edes ole muita sellaisia, mistä tämmöinen on mahdollista. Että jo tänä päivänä, kun edetään helmikuuta, niin tänä päivänä tiedetään jo syksyn keikkakalenteria, vaikka kuinka pitkälle, että sinne on myyty nimellä Tango Kuningatar 2017 tai Tango Kuningas 2017. Siellä on pitkä lista jo töitä, mitkä odottaa sitä voittajaa. Että kyllähän sitten tietenkin se yksi iso mittari on se, että joka vuosi tulee kiinnostavia uusia henkilöitä valitaan niin kuin Framille, jota sitten ihmiset seuraa ja joidenka takia sitten ihmiset tulee tonne. Ja niin kuin sitten sanoin, että tietyllä lailla tämä tangon perhe kasvaa koko ajan, että kuninkaallisten määrä kasvaa ja entiset kuninkaalliset tapaa siellä toisiaan ja yleisö, joka on käynyt siellä monta kertaa useina vuosina, niin sitten tapaa näitä kuninkaallisia ja yleensä me aika paljon myöskin rundaillaan siellä yleisön seassa siinä, mitä ehditään, niin vaihdetaan kuulumisia ja jengi tykkää sitten hakea nimmareita ja käydä moikkaas ottaa kuvia. Tänä päivänä se some on niin isossa roolissa, niin kännykät laulaa koko ajan. Se on tosi sellainen yhteisöllinenkin niin kuin tapahtuma. Sitten on tosi vaikea sanoa, ellei sinne tule käymään. Et kyllä mä suosittelen, että siellä kannattaa kerran tulla käymään. Tekee sitten sen päätöksen, että tuleeko toista. Tangon kuninkaana Marko Maunuksella sinäkin myös tänäkin vuonna tangomarkkinoilla paikalla. Kerrohan vielä tähän loppuun tarkemmin, että missä roolissa sinut tullaan ensi kesänä Seinäjoella näkemään. No ykkösasia varmaan niin kuin tulee olemaan toi Suomen onni musiikkiilottelun juttu, mikä me tehdään sinne Seinäjoen kaupungin teatteriin. Mutta että sitten muuten niin tanssitan siellä varmasti paviljongissa ja näillä näkymin varmaan tanssitalollakin ja on muutama niin kuin laulukeikka. Ja kyllä mä vähän uskoisin, että meillä saattaa taas tuon Hallikaisen Jukan kanssa olla jotain yhteisiäkin prokkiksia. Että me ollaan Jukan kanssa pistetty siellä päälavallakin niin ihan sitten niin kuin prime time aikaa niin oikein kunnon bileet pystyyn. Että sit niin kuin näytetään tavallaan se meidän toinenkin puoli, että vedetään vähän tiukempaa farkkua jalkaa ja rai, annetaan palaa. Et ihan siis niin kuin sokka irti, että vedetään täysin bilemeininkiä. Ja aika paljon mä oon niin kuin viime vuosina tehnyt myöskin siellä jonkun verran myöskin juontotyötä ja sitten tämmöisiä isännöinyt erilaisia tapahtumia siellä alueella. Me ollaan, minä ja Jukka ollaan oltu monta kertaa siellä vähän tämmöisiä monitoimikoneita, että me ollaan aika monessa roolissa siellä. En mä itse asiassa tiedä ihan tarkkaan kaikkea, mitä mä siellä tuun tekemään, että kyllä se selviää tässä kevään aikana sitten. Ja viimeistään tangomarkkinoilla sitten. Mutta Marko Maunuksella, kiitos sulle ja tangoilla tavataan. Kiitos paljon, nähdään siellä. Moro.